Joo, ja tota, kalaa tietenkin syötiin niin, paljon. Niin, totta kai. Tämä oli semmoinen huone, että tässä ei ole taloemännävä ja keittiöemännävä avain. Koska täällä se otettiin suovat, sokerit, pausteet, kaikki arvokkaat. Joo, kaikkia taateleita, kuivattuja taateleita, rusinoita, miten nyt olikaan, niin täällä. Ja tuo niin näkyy vielä. Kukaan mennä psiisuus. Tuo on vielä jäätelö. Meillä on jäätelökoneelle, joo. Joo, ja sahtiahan täällä sitten kanssa säilyttiin. Että. Niin, joo. Mutta tää oli semmoinen huone, että piika niin. Ei saanut astua tänne. Joo. Avaimilla. Joo. Ja täällä on hienoja pyykkipoikia. No onpa komea. Onpa, joo. Mä ajattelin, mikäs. Joo, pyykkipoikia. Ja tässä se on näitä, kun on pesty, niin hakattu. Ja lakanapyykki muuten pestii kerran vuodessa vaan. Esimerkiksi tuo Sysmän yhdestä kartanosta on säilynyt tämmönen inventaarioluettelo. Niin 200 lakanaa on talossa ja 400 pyyheliinaa ja saman verran tyyneliinoja. No että tämmönen iso pyykki pestii vaan kerran vuodessa. No mitä se tää nyt talvella? Ja sitten, että oli... Jos on kerta lakannut. Ei, kun se justiin kevätalvella sen takia, että saatiin lakanat hangelle, niin ne valkastu siinä. Ai jaa, se tehtiinkin kevätalvella. Joo, kevätalvella. No just, joo. Niin, mitä sitten? Tullaan kylvää. Joo, niin, että pellot oli täynnä lakanoita, kun ne laitettiin sinne, että ne valkastuu. Joo, joo. Että niin, tämmöisiä jännittäviä tarinoita. Valkosta. No. Siinä on sitten näkkileipä Pauliinkin. Mä ihmettelin, mikä tää on, kun tässä ennen lukee noita, mikä tää on. Niin, näkkileipä. Joo, näkkileipä, että niin paljon. Just. Mutta isomman pidon kuin tää oli, niin kyllä toi emäntä kuulemma suoriutui ihan hyvin näistä. Mä yritän saada lisää selvyyttä Anniesta tästä viimeisestä rouvasta ja hyvin vähän löytyy tietoja. Samaten se Janne, mistä mä puhuin, se renki. Siitäkin ihan vaan maininta siellä sun täällä kirjoissa. Ja olisi kiva tietää sitä. Ja samaten näistä keittiö emännistä. Tuolla on uuni, eiks niin? Mut sitten on tollanen avouuni. Leipä. Just. Pizza on. Pizza on. Niin, se on niinku leivinuuni. Joo. Tuossa on toi vanha Koskipääntalo, niin toissa kesänä siellä siivottiin alakertaa. Siellä oli asunut tuossa eläinlääkäri. Hyvin persoonallinen eläinlääkäri olikin. Niin. Niin se keltainen talo. Joo. Sieltä alakerrasta löytyy noita tyhjiä viinapulloja. No, niitä on nyt säästetty, koska ne on osa 50-luvulta ja osa 60-luvulta. Ja sitten mä voin kohta näyttää mun kännykästä, että kuinka paljon löytyy kukkapurkkia, kun hän teki, siis yhdisteli näitä ja yritti saada uusia vaikeita. Niin just. Eli ihan mielettömiä määriä. Just. Niin, toi mun piti näyttää vielä täältä huoneesta, kun mä puhun kaakeliuuneesta. Joo. Niin täällä on ainoastaan näkyvissä alkuperäinen uuni, millä on sieltä. Täällä on joka puolella. Että ennen kaakeliuunia ne oli tämän näköisiä, noin uuni. Tämän näköisiä. Niin, joo. Ja mä oon seurannut Suomi-leffoissa, kun näyttää vanhoja taloja, niin niissä on aika monesti tämmöiset uunit vaan pelkästään. Että... Kyllä. Katseleita. Johtaja jäi tuohon ovelle. Mitäköhän se meinaa? Hän on muuten kolmannessa polvessa tässä. Museohoitajana. Ai jaa. Ja tyttärestä on kova vauhtia tuossa. Seuraava. Niin. Että hän on ihan lapsena ollut täällä leikkinyt. Hän sanoi, että ensimmäisen oppausreissu hän teki 4-vuotiaana täällä. Ja hän oli niin noo, kun hän ei yrittänyt avaamaan ovea.
niin joutui pyytää vieraita, että avasi ovea. Ai ai. Tuleeko hän tätä asiakkaan vai onko hän toi Esa-vaa tossa? Mä en... Saattaa sanoa, että se ei ikinä kerro mulle mitään, mitkä se on menossa. Jää kohtamassa, ei mene mikään. Mä ajattelin, että mä tuun teidän mukaan, mä vaan koven tuota ikkunoista. Mennään syvä kertaa, täällä on sitten oikein vanhaa tavaraa. Ui, musta olis näistä tulla. Joo. Siitä että... Nää on ihan kuin laivassa, mutta vähän pitemmäs. Mutta tänne on ollut hirveet portaat. Tässä on muuten... Ylähän ja... ylöspäin menee alaspäin. Se ei ole hyvä kaito, mutta tiedä. Ne. Täällä on tätä vanhempaa kalustusta. Täällä on vähän vanhemman oloinen viinapannu kuin tuo alhaalla. Juu. Puusta tehty. Joo. Sitten kun ollaan sahtipiteessä, tässä on tää sahditekoon tarpeita ja vanhoja punnuksia ja sitten täällä on tätä maito-osastoa. Mikäs se pyöritettävä siis se iso on? Hyvä kysymys. Piimä. En tiedä. En näkään tiedä. Airania teki. Lukeeko siinä vähän jotain? Aha, tää on ruostunut ja paastikin. Voita. Enpä oo kysynyt. Liittyykö voita? Se voi olla, että voita. Ne ei voita. Mutta tää oli mulle semmonen yllätys, että mikä tämä on. Ei varmaan tai. Ennen voi pesti. Sen mä oon kuullut, että voi pesti, mutta... Joo, ja tota... En tiedä mitä. Se laitettiin, otettiin kirnusta pois. Joo. Pöydälle. Moneen kertaan ja vettä ja taas uudelleen ja... Kunnes sitten lähti kaikki kuonot pois. Just. Ja tota, sitten viimeisen kerran, kun se kauvittiin, niin sitten lisättiin suola. Niin joo. Mutta pietarilaiseen voihin ei saanut laittaa suola. Joo. Ja mä ihmettelen, eikä mikä... Eikä turkkilaiseen. Siellä on hirveän vähän kettimän leppiä saa, että löydät suolasta voita. Ne on kaikki joo. Vielä tänä päivänäkin ne on suolat. Just. Toi on tuttu toi jutut joo. Meille. No, se on se, millä... Voita. Voita, joo. Meilläkin on vastaavia. On ne ihan. Olen huomannut, kun olen käynyt. Täti on käyttänyt niitä. Nuoren lapsena muista. Joo, ja tota, Englanti piti tietenkin, kun matka kesti niin kauan. Niin, oli pakko laittaa suolaa. Voi. Se voi olla se. Joo, siitä ehkä suola tulee säilyttävyys. Sitten tää on kynttilätehdas. Eli tämmönen paikka, kun laitettiin, kun kastettiin. Niin tota, tähän tuotiin sitten steariini ja pyöriteltiin ja tuli paljon kynttilöitä kerran. Just, niin. Ennen niitä tarvii, voi olla muuta valoa. Joo, ei joo. Ja niin. Sitten mä olin aina ihmettänyt, minkä takia kartanossa on niin paljon peiliä. Sitten mä vasta tajusin sen, että valon määrä tulee isommaksi, kun on peiliä paljon. Sitten täällä on tämmösiä pikku kitupiikkejä. Eli näihin laittiin lamparasva tai jotain, niin palo vaan semmoiseen siniseen pikkuviekeleitä. Just, just. Esimerkiksi tuommoinen kesti yhden yön, että piika sitten aamulla heräs, että näki mennä laittaa tuet. Joo, joo. Ja monesti näitä laittiin tuonne navetan ikkunalle sitten, että nähtiin, että missä navetta yleensä on. Niin, joo. Syyspimeä. Joo. Täällä on sitten näitä vanhoja päre. Hommeleita ja tietenkin eri näköisiä lyhtyjä. Täällä on sitten tätä kankaankudontaa. Tosta voisi ottaa Ikea-mallia. Tekee tuolin, niin laittaa siihen laatikko. Joo, aivan. Niin, juu. Siellä on laatikko, joo. No. Kyllä. Rokin lavat, niin nehän oli semmoisia, että kun haluttiin, että ne oli vähän niin kuin kihlalahjoja, että haluan mennä naimisiin kanssasi, tykkää sinusta, niin annettiin tommonen. Niin, no mitäs, mihin se sitten, mihin sitä käytettiin? Se laittaa tuonne
tonne, että toi pyörii tasaisesti. Tossakin näkyy, että on kiinni. Joo, joo. Niin tota, toi on kyllä ulkohaista kamaa tää rukki. Meillä ei Suomessa ole käytetty kuin tota mallia. Niin, toi malli. Joo. Mullekin puuttuimme tuollaista näkyä. Joo. Mutta et ole kyllä tämmöistä nähnyt. Mutta katsopas, kun on niin samannäköinen kirjava. Mitä pelastit sieltä Rauniotalosta? Niin, se oli uusi vielä. Vielä vanhempi meillä oli. Tässä on tota erikoinen rukki. En ole koskaan nähnyt raudasta tehty. En minäkään. Siinä on kyllä. Joo. No, seppä tehnyt. Joo. Mutta mä luulen, että sekin on ulkoaista tavaraa tullut tänne Hartolaan. Sitten on näitä käsityövehkeitä muuta. Joo. Uskon englanti. Joo. Veikkaan. Mäkin veikkaan englantia. Veikkaan. Kato, ihan samalla ajatus. Sama ajatus. Joo. Siinä on huono meidän petki, eikö se ole? Joo. Sitten on näitä kirkkovakkoja, että ennen aikaa kesäsin, niin naiset laittoi kenkensä tänne. Siellä oli eväät ja virsikirjoja ja raamattu ja kengät. Kun käveltiin paljon jaloin, mieluummin säästettiin kenkiä. Että... Ai niin kuin mentiin kirkkoon? Niin. Okei. Ja kun kirkon menokaa oli pitkä. Niin joo. Ihan kun taas... Ne yleensä kesti sen 2 tuntia. Joo. Ja sitten vielä oli pitkämatkalaisia, että kun kävelivät. Niin... Siinä on täällä vanhat mattopuut. Näin on. Pienet mattopuut. Tässä on sitten tätä oikein esihistoriallista aikaa, että Hartolasta ei ole löytynyt pronssikautisia esineitä, mutta rautakaudelta on ja kivikaudelta. Joo, ja nythän oli jotain, nähän kaivo, tai siis tuolla jossain Nelostien varressa oli jotain. Justi, se on tästä noin 6 kilometriä tuonne päin. Joo, näin jossain uutisissa oli painittuna, että on löydetty. Sitten on näitä. Mikäs mömpeli tämä on, vaanko tää vaan kaappi? Se on vaan kaappi, ja sit siinä vieressä on tommonen lasten sänky, mikä voidaan jatkaa tarpeen vaatiessa. Niin sekin on, joo. Tää on kova uutua tää. Tuollakin on kato tollanen vähän värikkäämpi arvo. Tuli oikein pehmeä. Silloin oli muuten erittäin hyvä pesti. Siis ihan just. Ja se ei oo liian kova, ei liian karkea. Niin se on just sopiva. Aika jännä. Sitten täällä on tota näitä vanhoja lukkoja. Kyllä on keksitty ukkoja. Mutta siinä on oikein laitat ja kaikki. Täytyy tietää, että missä järjestyksessä mitäkin siirtelee, että saa. Ja sitten tota... Joo, ja sitten nostettiin tommoselle tuolille taikina. Muuten olisi jo rotat ja niin, torakat ja joo, kaikki muut. Niin, ja sitten lähti aina kylmäntekijässä. Joo. Sen siinä näkee, että toi yleensä tervattiin toi jalka, joo, että ne ei pääse sinne. Nämä on sitten tuoreempaa tapausta näin. Tässä nämä piikkimattot. Tässä oli semmoinen, mitä mä en ollut nähnyt missään muualla kuin täällä. Tää on leipähäkki. Eli kun tehtiin paljon leipiä, niin siihen laitettiin sitten jäähtyneen leipä. Just. Kaikki lapset sanoo, että kuinka silloin jo pillareita. Mikäs toi on? Toi pöytä. Se on ruumislauta. No ahaa, okei. Joo, silloin kuljetettu ruumit. Joo. Ja tuolla toisaalta puolella, kun jatketaan sitten tänne, niin täällähän näkyy sitten... Ruotovankkurit sanoo. Joo, täällä on pääkalukuva ja luut ristissä, niin tota... Mä ajattelin, että onko se joku myrkky tai jotain, niin hän kuulee, että se on Paavalin hauta. Eli se on hyvä onnen tuoja, siis oikeasti, eikä mikään merirosvo. Niin. Piraattilippu, vaan siis se on ihan tuonut niinku, että hyvälle matkalle lähti. Niin. Sitten toi metallinen pömpeli tossa, mikä on toi pitkä tossa päädyssä. Mä ihmettelin sitä pitkään, mikä se on. Näin. Se on se puretun kirkon tota, viimeinen huippu. Just. Joo, siihen se ruumis laitettiin. Joo, ja sitten... Saatettiinko tällä? Joo. Joo.
Ja kun siihen aikaan yleensä käärittiin pellavaviinoihin, ei ole arkkua. Niin joo. Pellavaviinoihin ja vietti sitten. Ja ruumiitahan säilytettiin talvella aitoissa. Mm. Että kun ei maahan pysty tekee kuoppaa. Meillähän tieto ennenkin. Mikäs mun isä tuli 60? Oli vielä joku pyhät, no sekin oli joku. Myös sairaalan ulkovarastolla. Just. Tämä on harvinaiset, että tässä on tämän näköinen, kun tavallisesti se on pelkkä leveä lauta, millä on kuljetettu. Niin tässä juu, on oikein, tässä on oikein nämä. Tämä kotikerranta. Mm. Sitten kun sodan jälkeen luovutettu tuosta Karjalasta, tänne siirtyi paljon väkeä, niin tuota Vuoksen rannasta. Eli Vuoksen ranta on täällä. Joo. Tuossa. Mm. Että rajan tonne puolelle jäivät, niin tuota... Ai tänne tuli paljon sieltä väkeä. Joo. Joo. Ja esimerkiksi mä oon itse ruovinen, niin sinne tuli ruovisi jo tuolla. Mm. Niin sinne tuli sekalaisesti, mutta sitten mulla on yksi ystävä, kun se on tuota Pielavedeltä kotosi. Heille tuli Saarenpitäjästä, joka on tänne jäänyt jo. Niin joo, täällä tänne joo. Mm. Lahdessahan on paljon kans siirtolaisia. On ollut. Ja Hollolassa. Joo. Mä oon itse syntynyt Hollolassa, mutta lähes asunut sitten. Mä oon syntynyt Helsingissä ja mulla lukee syntymäpaikkana Espoo ja mun piti syntyä Ruovedellä. Mä aina sanon, että mä en kyllä, minäkin olisi... siellä kävin pöllähtää maailmaa siellä Helsingissä, niin mutta Hollolassa mä asuin. Joo, ja mä oon pöllähtänyt Helsingissä. Joo, sama paikka. Mm. Mulla on syntymä todistus olemassa, niin se on Helsingin naisten klinikalta. Joo, tää on Saarenpitäjä oma. Ja aina on joku semmonen hetki ollut, että minä en oo ollut paikalla, kun täällä on ollut joku vuoksenrantalainen. Niin, joka on osannut vähän avittaa. Täällä on heidän käsitöitä ja muuta tavaraa. Että joo. Mitä on sieltä evakkoa? Tää niinku on tää. Mitä on? Matkaan, matkassa jotain tullut. Niin kuin tää mulla, että kun oli aikanaan hevosvaunuissa oli tämmönen ulkosäilytyslaatikko, joo. Niin tota, se oli aina hylkeä nahkaa. Joo. Että kun se piti vettä. Että... Niin joo, että ei tavarat kastu. Siellä on niin pitsiä. Joo, mä oon aina ihmetellyt lapsena. Kule, miksi se on ulkopuolella niin pehmus? Pehmeät ei ole sisäpuolella vaatteellakin. Joo. Niin, luulis tuntuu väärinpäin varmaan tehty, mä ajatellut. Täällä on ihan tyypillistä sieltä kai. Sitten kun vuoksenrantalaiset, ne oli kovia kalastaa. Siis ne eli enimmäkseen kalastuksella. Tuntu tuntuu. Sitten minä ihmettelin, että mitä ihmeen haikaloja ne on pyytänyt. Niin on kukaan heillä tai... Arvas mitä ne on pyytänyt? En minä tiedä. Aa, hylkeet, joo. Noita mä tunnen. Joo, hylkeet. Minä katsoin, että siin mitä laitaloja kukaan vuoksella. Höylevät sillä. Toi on ainakin höylevät. Tuo höylevät. On tossa höylevät. Useampikin. Joo, on ollut käy tässä lapsena tuolla sieltä muista. Joo. Tuttuja. Nää on jotain ansoja. Siellä on ihan mertaa ja... Toi on rapuansaa ja... Onks noin pajusta tai jostain tehty? On pajusta tehty. On jotain. Ja sit siellä on ihan ryse ja verkkoa ja... Joo, sit tää on tätä, tämmönen vaihtava näyttely aina täällä. Nyt täällä on tämmönen, että täällä on savonvoipaa. Singerit kyllä. Ja sitten löytyy tätä astiastoa ja sitten on tämä leipäosasto. Taikina juuri. Siellä on kenkelesti. Joo. Heidän aikanaan heiltä. Mun isä oli ihan 15-16-vuotiaasta 50-vuotiaasta Monosella töissä. Mä asuin tota noin 80-luvulla.
Melkein 18-vuotiaaksi. Joo. Jos vanha somakotilas. Siellä yläkerrassa oli tällaisia, mutta sitten kun sitä vinttiä kato tyhjennettiin. Ja... Just. No miehän heitin ne tyhmänä nuorena tyttönä katon roskiin. Siellä oli näitä lestejä. Sitten oli vielä niitä sota-aikaisia niitä puukenkiä. Just. Sen jäänyt mieleen. Hän teki esimerkiksi Kekkosen Sylville kenkiä. No niin. Se erikoistilauksesta pyysi. Tää on melkein samaa kuin mitä me tiedettiin tuokin. Niin joo, tossa on noita. Samanlaista piihua ja sitten mulle tuli esiin, että mitä mä en oo ennen nähnyt. Oli tämä. Tää voisi olla Turkissakin käytössä tämmöinen. Ei oo tuttu yhtään. Mikäs? Niin se on tällainen. Joo. Tehdäänkö sillä... Joo, sillä tota, maatöitä. Sillä laitettiin tuommoiseen tiinuun tai tuommoiseen, tai, niin laitettiin justiin tämmöistä roskaheinää ja ynnä muuta, ja se hakattiin pieneksi ja annettiin lehmille. Joo, joo. Siitä tuli vähän semmoista muhennosta. Niin joo, joo. En ollut ennen nähnyt. Joo. Joo, ei yhtään tuttu. Isokka. Ja siinäkin on pesukone ja tuolla toinen. Pyykinpesukone. Aivan! Niin miettii, kun on pyykkilauat. Joo. Ai vau, mikä pesu. Mitä nyt siellä oikein on? Luksusta. Tää on oikein... Missä se on tuolla? Pesuliisa. Pesuliisa? Joo, pesukone. Joo, luksusta. Luksusta. Joo, siihen aina. Mm. Niin joo, toikin. Lasinen pyykkilauta. Mitä? Lasinen pyykkilauta. Oho! Ja tuon peltinä. Mun miehellä oli tommonen. Me muutettiin. Se oli erittäin hyvä. Mä kokeilin sitä kerran pestä. Niin. Eikös meidän muuttoporukka hitti sen roskiin? No niin. Kun ei lapsi. Käytävän lailla kun mäkin olen jätetty. Niin... Tässä on sitten tota, niitä työkaluja. Ja teillä on myös näitä työkaluja. Siellä on vanha. Joo. Se on vesikelkka kuulostaa. Niin. Vesikelkka, kun mentiin avannolle hakee vettä. Niin joo. Joo. Ja sitten täällä on näitä kaikennäköistä työkaluja. Kyllä. Sitten täällä on katoa pylväskengät. Mä pääsen pylväseen. Joo. No. Kiipeämmä. Olen muuten opetellut. Mun mieheni on tota entinen puhelitekniikko. Niin tota, hän oli sitten maalaamassa niitä taloa, niin mä salaa opetin. Niin joo. Otin hänen vyötä. Vyö, sehän tarvitsee olla vyö myös. Joo. Ja sitten pylväskin. Mun eno oli kanssa samalla. Täällä on näitä. Tuommoinen sahakin on vielä meidän. Pokasaha. Eikö toi Pokasaha nimeltä? Täällä on vanhoja, musta on vähän huonosti valot tähän tulee. Täällä on sitten vanhoja radioita. Radioita sitten siellä näkyy olevan mun mielestä tuo puhelin, mutta ei oikein näe tässä valossa. Täytyy sanoa pomolle, että laittaa yhden valon tänne. Minustakin se näyttäisi, että joo, että siinä olisi jonkinnäköinen sodan-aikainen puhelin. Jos on, meinasin jos sanoa, että onko se kenttäpuhelin. Niin, mäkin luulen. Joo. Kun ei oikein saa selvää siitä. Kun... Ei niin, ei osu. Ei osu valo siihen. Ei. Kyllä. Tänne yritettiin laittaa niitä valoja, mutta mun mielestä oli vielä liian vähän muutenkin. Että tällä tavalla tämäkin on. Paljonen. Vaan siellä on konkaitakin. Liikku täkkiin tullut. Ja sit mä katsoin, että täällä on ihan luonnon materiaalista. Tää on varmaan olkia. Oljista tehty. Tämä. Niin varmaan joo. Ja tää. Ja värjätty sitten. Niin joo. Että kyllä on ennen osattu, että... Joo. Mä oon nyt hurahtunut itse kangaspuihin, että... Aha! Ai oikein noihin... Iso... Noihin mistä mattoa tehty. Joo. Joo. Mä oon tehnyt monta mattoa ja sitten viimeisesti tein... 30 metriä kaikki kaikkiaan tuli poppana. Just.
Onko sulla omat vai onko täällä joku sellainen paikka, missä pystyt tekemään? Mähän olen niinku työtön. Niin. Ja sit sain tämän kesäpaikan. Niin tota, täällä on semmoinen kuin toimintakeskus. Niin siellä on. Joo, ja joo. Mä menin sinne 12. Ja aina siellä silloin, kun ei ole mitään hommia, niin mä oon siellä. Niin joo. Ja tota, mä en osannut tehdä yhtään mitään, kun mä menin sinne. Mm. Nyt menee sukat ja menee kaikki, kun lapaset ja matot ja muut. Kaikki on tullut opeteltu. Joo, ja betonitöitä ja mosaikkia. Oi, teillähän on vireä toiminta. Joo, ja mä uuvin, että kun tota... Tai mä laskin, että jos mä olisin mennyt työväenopistoon harrastaa semmoista, niin mä olisin maksanut niistä kursseista yhteensä 500 euroa. Jos. Ja sit mä oon vielä saanut 1 euroa päivältä, kun mä oon ollut siellä. Niin joo. Mulla on vielä maksettu sitä, kun mä oon tehnyt. Se on ihan kiva, että on sellainen vireä paikka. No, täällähän on... Mulla on toi... Mä oon sellainen selkä- ja jalkakompura, että mitä siinä tuli. Juu, juu, ja kato, eikö se ole sopiva levyys, että pitää kahdella kerralla? Mulla on kulma tuolla lankeessa, niin mä aina vielä varmuuden voisi kiinni. Pidän varmuuden voisi kiinni. Nyt kun me ollaan oikein hiottu tuolla, niin sit voidaan mennä vilvoittelemaan. Niin, no. Tota, häpeän penkki. Tarkoitti, että kun oli tehnyt jonkun töppäyksen kirkon... Aikuisesta kyse. Piti istua tässä kirkon aikana ja hävetä. Kun toimitus kesti siihen aikaan noin 2 tuntia. Missä toi häpeäpenkki piettiin siellä? Tää oli, usein tää oli siinä, kun ihmiset tulee sisään niin eteisessä. Niin joo. Mutta tota, sit oli tää jalkapuu. No sen, joo, jalkapuu on musta. Mutta kaikkein kamerin oli mun mielestä, kun mä olin tuolla Tammisaaressa. Niin siellä oli häpeä paalu. Ja sit siinä laitettiin rautakahle. Eli joudut seisoo koko 2 tuntia paikallaan. Hyi kamaa. Niin tässä ei oikein niinku... Vai pitiks tossa seisoo? Piti istua. Sai istua. Istua sai, niin joo. Vähän. Siinä kaikki sai se motkottaa tyypilleen. Se häpeä paalu on ollut tuon hollolla, sen mä muistan. Joo. Se häpeä paalu, se on kamala. Ja sitten toi kellari. Siinä on aluperin... On kellarin ovi ollut tonne toiseen kartanolle. Niin. Mutta kun tää on rakennettu toinen ovi. Eli tosta pääsee ton... Niin joo, se on väylä. Siellä on oikee lapsille, se on jännittävä paikka. Mm-hmm. Oliks täällä jossain, kun tossa oli se Talvion huone, mä muista mä olisin jossain lukenut, että olisi esimerkiksi Valtarin joku huone. Nyt mennään. Juu, katsos, me ollaan suuria Valtarin faneja. Oi. Mä juuri luen kirjan Olet. Aikalaisten muistoista Valtarista. Mitä? Mä luen semmoista kirjaa justiin, missä aikalaiset muistelee Valtaria. Ajaa. Se on mulla justiin kesken tuo. Joo, joo. Onko se joku uusi? Vai en ole lukenut? Oota vähän 2006 painettu. Joku 9 painettu. Kuka siinä on, muistatko? Se on erinäköinen työryhmä, että siinä on monia kirjoja. Joo, joo. Netistä varmaan löytyy. No. Siinä on Hartola Pornainen ja sota-aika. Just. Ja tota... Se täytyy nyt. Nyt mennään sitten tuonne. Tuo aika, se nyt on vaan ihan tavaraa. Niin. Se ei ole mitenkään jännittävä paikka. Mulla on samassa varre täytyy jo tuolla. Niin, eli mikä tää talo nyt sitten? Tässä on kartano verrattuna. Tää on ollut tää loppuosa tuosta valkoista paalusta lähtee tänne päin. Tää on ollut pehtori asu. Pehtori, niin. Eli talo, no, tilanhoitaja. Ja nyt se meidän museohoitaja asu. Ai niin, että se on ihan käytössä? On, on. Joo, joo. Asuu vielä. Joo. Kolmannessa polvessa. Niin, joo, joo. Ai, kamala. Alkaa meidän lenttiä. Niin. Tää on Valtarin muistohuone. Ahaa. Valtarihan kirjoitti
tuolla Kalhon kylällä. Eli siinä on tästä se 15 kilometriä matkaa. Joo. Ihan sinne Sysmän ja Hartolaan. No se on Tanssilalla mä tein. No siinä lähellä. Joo, siinä lähellä. Ja tänne on nyt kerätty näitä Valtarin teoksia ja käännöksiä. Ja tässä on muun muassa yksi hänen kirjoituskoneistaan. Että joo. Niitä hän kuulutti aika monta loppuun. Kun äsken, että A4-osia, hän vähintään 15 teki päivässä. Mm. Ja yleensä se pyöri sinne 20, joskus jopa 27. Siis se on valtava tahti. Niin, mm. joo, se on. Ja siitä paitsi... Sitten kun se loppui, niin se oli loppu kuin seinä. Joo, niin hänellä oli tosi tiukka tahti. Ja hän on paljon näitä historiallisia juttuja. Näin on. Näissäkin oli noita. Joo. Turkkilaisia. Ja hän kirjoitti Sinuhen Hartolassa uudessa. Joo, niin. Ja sitä Mikael Karvajala. Ja... Ah, Mikael Karvajalakin on Hartolassa. Joo, ja sitten joku muukin kirja oli, mutta sitten teki joo. monta elokuvaa. Niin kuin esimerkiksi Kulkkurivaussi niin on joo. kirjoitettu Hartolassa. Hänet muistaa miehenä, jolla ei kulki niin lierihattu ja kumisaappaat ja sitten koira perässä. Just. Mm, että muistetaan joo. sillä tavalla, että jotkut muistaa, että hän myös ajoi polkupyörällä. Ja jotkut muistaa, että ei koskaan polkupyörällä. Mutta se johtui siitä, että kun hän oli tehnyt kerran yhden reissun polkupyörällä. Ja sitten sodan aikana kumit nyt oli sitä, mitä oli polkupyöräkumit. Meni 10 kilometriä, oli kotiin matkaan ja polkupyöräkumin hajosi, joutui kävelemään koko matkan kotiin, taulutta ja polkupyörä. Sen jälkeen ei koskenut. Että antaa kilolla, joo. Joo. Ja sittenhän hän asui myös tuolla Istanbulissa tuossa vuoden verran. Aha, siitä mä en tiedä vielä mitä. Sitten tämä matkakirja lähti Istanbuliin, tämä kirjoitettiin siellä. Aha, jotain muutakin, mutta mä en muista mitä. Sitten asuu Pornaisissa. Sodan aikana varsinkin heidän perheensä asui Pornaisissa. Joo. Ja sieltä oli Valtarin äiti kotosi. Joo, joo. Mä en ole vielä käynyt Pornaisissa, mutta on oikein kutsuttu kylään. Mun ystäväni on muuttanut sinne, osti oma kotitalon siellä. Joo. Sitten tähän nauhalla. Joo, joo. Ja sitten teki, että piiat sai... Mä vaan veet näin. Sisäpiä sai yhden kengän vuodessa, mm-hmm. mutta ne, jotka ei tietenkin pelloa, niin niillä oli saappaat ja kahden parin kenkiä tuli vuodessa. Että siinä oli tarkka sääntö siitä. Niin joo. No olenko näyttänyt tällä? Tää on suhteen jälkeen. Ja tää meidän johtaja laski. Mä en muista kuinka monta nauhaa se sanoi. Ja tässä on monta kohtaa. Kyllä niitä oli vähemmäksi 2000 noita nauhoja. Tuo oli ihan hyvä nykyaikaistakin toi lasten juttu. Ei kaikilla on niin isot tilat, että kun ne menee sillä rullajutulla. Tosti se pyörii vaan ympyrää. Että muksusta tulee sekopäinen jo pienellä. Tässä se on se koko reissu. Lasten reikä salkoa laitettu tuohon. Niin. Kyllä. Okei, että tämmöstä. Tämmöset. Ja sitten katsotaan, kaikki oli oma lusikka. Juu. Se vaan muovasti ja laitettiin tuohon. Että ne. Jokainen otti omansa. Joo, sama perinne turkkilais. Oma lusikka. Sitten näitä pesusieniä täälläkin. Joo. Osioita. Ne. Taskussa ne olivat pidenneet siellä. Joo. Oma lusikka taskussa. Joo. En tiedä, mä oon. Kello jo on. Mä just ei ajattelin katsoa kanssa. Kato, se on jo kohta 10:15. Joo. Me tultiin tuolta Koskenpäästä ja sitten... Joo. Sitten Minä kävelin harhaa ja isäntä käveli pitkän matkan. Mentiin sitä, katso sieltä suon välistä menee tietä. Joo. Ja ollaan ihan vikapauksessa. Ei, palattiin takaisin ja sitten tultiin tuolta mettähalki, mutta se on tosi märkää. Pääseekö täältä jostain toista kautta? Pääsee.
Mä opasta teidät. Joo, yksi paikka vielä katsomatta, mutta mä lähdin sinne teidän kanssa, te osaatte ilman muakin käydä sen. Joo. Mä näytän. No vittu, mä oon näyttänyt, kun toi vaan kamera teille, etteikö kuvannut. Kalusten vaja ja kaikkein suurimmat rattaat, niin niitä on kuljetettu sitten Ruotsin kuningas. Okei. Okay. Nyt mä opastan teidät. Okei. Okay. Lähdette tätä tietä. Niin. Ja siinä on se entinen huoltoasema, näkyy heti ennen nevostietä. Siitä lähtee kävelytie, te pääsette sillan alta. Ja sieltä menee toinen kävelysilta, niin tien yli. Pääsette ihan kuivin nahoja asfalttitietä. Hyvä. Joo. Se joku menee siis Nevostien alta. Joo. Joo. Eli tästä ja... Joo, tätä vaan niin pitkään, kunnes tulee Nevostien. Ja näette kyllä, mistä joo. Se menee se. Joo, siinä menee sitten reunassa joo. Ja sitten pääsee jostain tuosta alta. Joo. Joo. Ja tässä on sitten se ainoa, mikä joo. Ei kuulu joukkoa tähän. Toi on siirretty vuonna 66 toi. Ai niin, toi tuulimeli joo. Joo. Toisella kerralla täällä katsoo se Linnan hotelli, tässä ei hirveen mahtoa, mutta nyt ei kyllä... 1,5 kilometriä. Joo, ja siellä Linnan hotellilla on just ollut se ekokartano, mikä on ollut tiivistetään joo. Kanssa yhdessä. Siellä luki, että se on... Nykyisin se opisto. Omistus. Ai niin, niin, siellä on se opisto, mutta joo. Sitten siellä Linnan hotellilla on siellä opistoja laittunut. Joo, niin on. Niin on kaiken kaikennäköistä. Ei pysty jos soittaa, se on vaan sähköpostilla näytty ai ai. Se niinku, ei se vissiin varmaan sitten oikein vielä kunnolle toiminut. Mä oon yhden kerran käynyt siellä aikana syömässä ja mun mielestä huoltoasemalta saa samaa ruokaa pari just. Euroa halvemmin. Bugün yorucu bir gün oldu arkadaşlar. Yürüdük, geldik eve, evdeyiz. Gezdik müzelerimizi falan, ormanları. Epey yorulduk. Gelirken bu karavan kampın restoranında biraz oturduk. Biraz susamıştık, susuzluğumuzu giderdik. Şimdi geldik eve, bayağı yorgunuz, açız da, yemeğimizi yiyelim, büyük ihtimalle çok güzel bir uyku çekeriz diye düşünüyorum. Bugünü burada ben büyük ihtimalle de bitiriyorum.